tankojumppa, paino tangoilla. Ensimmäinen liike, etukyykky ja takakyykky, vuoron perä. Ja menee. Etukyykky työntö, takakyykky työntö. Tehdään 5 per puoli. Hyvä. Ja sitten kyljet. Tanko harteilla, haetaan laajasti sivulta sivulle. Keskikroppa hanskaa. Suoraan sivulle. Suoraan sivulle jo, ei etuviistoa, takavistoa, vaan suoraan sivulle. Hyvä. Kolmas liike, rinnalle veto kyykkyyn ja sitten työntö. Rinnalle, kyykkyyn ja työnnetään. Ja jatkuvana liikkeenä. Rinnallevetovaiheessa voi lantion hyvin työntää eteen sieltä. Ja haetaan syvältä kyykky. Hyvä. Sitten kierrot, tanko harteille. Kierretään puolelta toiselle. Jalat saa liikkua mukana siinä. Ettei naulita jalkoja kiinni. Vähän päkkijälle nousua. Keskikropalle hyvää kiertoa. Hyvä. Seuraava liike, tempaus kyykkyyn. Mahdollisimman leveä ote tangosta. Edetään ylös ja pohja kyykyn kautta ja uudelleen. Liikkuvuus, tasapaino, testi samalla. Hyvä. Seuraava liike, tango heiluttelut. Korkealle ylös, kylkinahka venyy, ala-ala rento heilautus. Hyvä. Seuraavaksi askelkyykky eteen ja työntö, vuorojaloin. Iso askel koko jalalle ja samalla kun ponnistaa jalalle ja myöskin työnnetään. Hyvä. Seuraava liike. Hyvää huomenta ja päätään työntöön. Polvet ei ihan lukossa, mutta jalat suorana. Katse ees. Hyvä. Seuraavaksi tempaus askelkyykky asentoon aina vuorojaloin. Koko jalalle hyvin. Ja viimeisenä liikkeenä tankohyppelyt. Eetu voi tulla vähän sivummalle. Ekaksi jännehyppely. Tehdään hyppelyyhdistelmä. Jännehyppely, jonka jälkeen sivu. Tee kymmenkunta. Ja viimeisenä pohjehyppely suoraan ylöspäin. Hyvä.